yllätyksiä sinulle? Ei ollut yllätyksiä. Ei ollut. Ei. Joo. Voidaan mennä aika paljon. No meni ja olisin ajatellut, että olisi jopa jäänyt tuota tymmöinen hommaa osien myöskin. Se oli niin kuin positiivinen yllätys, että se ei ollut. Ei. Se kelkka oli ihmekseni pahin. No ei se, mutta katsotaanko minkälainen pelkotila, siitä kun lähdet miettimään, se pelkotila on voimakkuussa, sitten kuinka nopeasti se otti yhteyttä, niin se on hyvä. No niin, jos laukauksista lähdetään liikkeelle, niin laukaus varma. Ei ole mitään ongelmaa, vaikka oli jo ennen vähän pelästetty. Luoksepäästävyys, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avo ei ole ongelmaa. Sitten kovuus, pehmeys, kuinka koira muistaa epämiellyttäviä asioita. Tuo haalari on se erikoiskoe ja sitten muutenkin tässä tynnyrillä kanssa. Niin se haalari otti jo, kun katsoi sen toisella kertaa, sen merkkaseen meni ihan haistelemaan sitä. Ja kaikkea muutakaan ei se jäänyt miettimään eikä muistelemaan mitään ikävää, niin se on plus 3 kohtuullisen kova. Sitten temperamentti, väestöjen suunta, voimakkuus ja kaikki huomiokyky täällä, niin se on puhas vilkas plus 3. Ja sitten sen paras osuus on tuossa, mistä minä tykkään henkkohtaisesti ja moni muukin varmasti, niin se on tasapainoinen plus 2 hermostoa. Se ei niin kuin ruvennut lähettämään tässä. Ainoa, missä pikkasen puhalti, sen tähän otinkin tuon seinän sen verran että kovasti, että se joutuu jossakin tekemään kovaa ratkaisua ja katsoin sen, kuinka se palautuu siellä. Ja se, siinä pisti näinkin, siinä oli sen puhallus sitten. Että se on, se, sitä ei niin kuin huimannut tämä rata ollenkaan. Kovempia pitää olla ärsykkeitä, jotka rupeaa huimaamaan, mutta näillä palikoilla mennään. Täällä se on plus 2. Taisteluhalu, no sitä vähän tonkimalla tongittiin sieltä, niin ja sitten se kelkkaa vastaan se taistele. Ja vähän puolustushyökkäystä vastaan se pikkasen taistele. Kyllä se nousi siihen kohtuulliseen. Se on ei mikään vahva kohtuullinen. Jos sitä olisi vielä enemmän, niin se olisi melkoinen tykki. Mutta kyllä se sieltä riittää sille sitä voimavaraa ihan kivasti. Puolustushalu. En tiedä tarvitseeko se puolustaa, mutta halua haetaan. Se osoitti meille, että sillä on pieni halu. Sen se osoitti ja se on plus 1. Terävyys, kun se on yksin seinässä, ihminen käyttäytyy aggressiivisesti sitä kohtaa. Haluaako se nousta ihmistä vastaan? Se vähän nousi ja sillä minä sitten katsoin, että voimakkaamman reaktion sille. Se törmäsi seinään vähän siinä sitten, mutta sitä ei olisi tarvinnut tapahtunut, kun se on niin nopea se laukautti. Mutta sieltä tulee vähän hammasta ja sen tähän haluttiin se, että se on jossain näkyvissä, se osaa käyttää sitten tarvittaessa sitä, niin se on plus 3 kohtuullinen ja hillitty. Siinäkin niin se palautui ihan niin kuin sähkökatkamisesta niksnaks. Se ei yhtään jää päälle ja se on sillä lailla turvallinen. Sitten tuo toimintakyky, kelkkakoe on tuossa, siellä on se pikku uhka, mitä se pelkäsi, kun se tuli kohti pimeä huoneessa. Sinä olit houkuttimena ja se tuli sun luokseen. Pimehuoneessa ei ensimmäistäkään apuääntä tarvinnut antaa, se tuli perille asti hyvin. Ja kelekalla, niin kuin sanoin jo, että hirvittävä pelekotila oli ja sen voitti oikeastaan hirmu nopeasti. Niin sen toimintakyky on kaikkinensa hyvä, plus 2. Miinuspisteitä ei ole ja plussiakaan ei ole kuin 238. Siinä on niin kuin monelle vähän mallia. Hyvä, Ron. Siellä puhetta, että se on